Moikka! Mä oon Koppelomäen Ilkka. Mä oon valmentaja ja NLP-kouluttaja ja Uskalla innostaa -tiimin perustaja. Tällä videolla mä haluan käsitellä itselle hyvin rakasta aihetta ja se on se, että mikä saa parisuhteen voimaan hyvin. Itse asiassa tällä videolla mä tuun kertomaan kahdesta semmoisesta pääasiasta, mitkä on tavallaan sitä kautta, mitä mä oon elänyt suhteessa ja mitä mä oon oppinut ja kouluttautunut eri asioihin liittyen mielenhallintaan ja kommunikointiin ja omaan elämään. Mitkä olisivat ne kaksi semmoista tärkeintä asiaa siihen, että suhde voi hyvin ja miten suhde voi kehittyä käytännössä ihan mille tahansa tasolle? Ja mä uskon, että ilman näitä kahta asiaa, niin se suhde jollakin tavalla se häviää, kuolee, poistuu kokonaan ja johtaa jonkinnäköiseen eroon. Tai sitten siihen, että siinä suhteessa vaan ei tapahdu mitään, ei ole minkäännäköistä intohimoa, eikä ole sellaista, voisi sanoa, että elämää. Mutta nämä kaksi asiaa mä käyn tässä videolla läpi. Mutta nyt ekaksi sun suhteesta, missä tilanteessa sä oot? Jos sä oot sinkkuna, niin mä uskon, että tämä antaa sulle ajatuksia myöskin tämä video. Mutta jos sä oot suhteessa, niin minkälaisessa suhteessa sä oot? Oot sä ollut pitkään yhdessä vai lyhyen aikaa yhdessä? Oikeastaan sillä ei väliä, kuinka pitkä aikaa sä oot ollut yhdessä. Sillä on vaan väliä, että missä tilanteessa sun suhde on. Ja oikeastaan silläkään ei väliä, että missä tilanteessa se on, koska mä uskon, että näiden kahden asian avulla sä voit lähteä parantamaan sitä suhdetta, kehittää sitä, viemään eteenpäin. Ja pelkästään vaikka sä itse tietäisit nää, niin siitä on apua. Mutta luonnollisestikin, jos sun kumppani pystyy katsoa tämän videon samaan aikaan ja hänkin innostuu jollakin tavalla näistä asioista, mitä mä puhun, niin tämä pystyy auttamaan teidän suhdetta merkittävästi eteenpäin. Mä oon itse ollut erilaisessa suhteessa 18-vuotiaasta lähtien. Se on se, milloin mä aloin ensimmäisen kerran seurustelemaan. Nyt 14 vuotta myöhemmin mun takana on monenlaisia useita suhteita ja nähnyt monenlaista näiden suhteiden aikana. Ja mä oon niissä lähtenyt miettimään sitä, että mikä oikeasti saa hyvän suhteen aikaan. Ja mä oon lukenut aika paljon kirjoja siihen liittyen ja lehtijuttuja ja pyörinyt netissä etsien sitä tietoa, mutta myöskin käynyt erilaisia kursseja ja seminaareja, joissa ollaan käsitelty sitä, että miten sen suhteen saa voimaan hyvin. Mutta oikeastaan kaikki se tieto, mikä on tullut erinäisistä paikoista, niin siitä on ollut mitään hyötyä, jollei sitä laita käytäntöön. Ja se on semmoinen, mikä on ollut mun intohimoa, että jollakin tavalla hyödyntää sitä tietoa siihen oikeastaan tärkeimpään suhteeseen, mitä mä koen, että mulla on elämässä, eli siihen omaan parisuhteeseen. Ja nyt mun viimeisin suhde on kestänyt 2 vuotta. Tämä suhde on sellainen, mistä mä oon kaikista eniten onnellinen mistään mun suhteista tähän mennessä. Ja mä uskon, että mä oon löytänyt sekä sen oikean ihmisen, mutta semmoisen ihmisen, kenen kanssa mä pystyn kasvamaan ja menemään eteenpäin. Ja mä en tiedä, kuinka kauan me tullaan olemaan yhdessä. Mä tietysti toivon, että on jotain, mikä tulee kestämään koko loppuelämä. Mutta mä myös tänä päivänä uskon, että kaikki ei välttämättä ikuista. Ja sen takia on tärkeintä se, että se suhde elää kullakin hetkellä hyvin ja voi siitä lähteä kehittyä eteenpäin. Mutta mulla on tosiaan tärkeää myöskin aina puhua sellaisista asioista, missä mä oon itse jollakin tavalla tavallaan vienyt ne tiedot käytäntöön. Etten vain jaa tietoa, vaan jaan oikeasti omaa kokemustani. Ja tämänkin videon tekemiseen mä oon saanut omalta kumppanilta vähän niin kuin vihreän valon, että hei, että meidän suhde on ja voi hyvin. Ja sen takia mä myöskin haluan jakaa näitä asioita, mitä me käytetään jokapäiväisessä suhteessa. Mutta nyt, jos mennään näihin 2 asiaan, mistä mä jo aluksi mainitsin, niin ne 2 asiaa on ensimmäisenä tunneyhteys. Joku saattaa ajatella, että hei, eikö rakkaus nyt ole kaikista tärkein. Mutta rakkaus on mun mielestä se, mistä omalla tavallaan kaikki lähtee. Mutta jos mennään vielä tavallaan pakitetaan askel taaksepäin, niin mikä tulee ennen sitä, kun sä oot rakastunut siihen toiseen ihmiseen. Ja mä uskon, että se on se tunneyhteys. Eli yhteys siihen toiseen ihmiseen, jonkinnäköinen yhteys teidän mielten välillä. Se, että hei, tässä ihmisessä on jotain samaa, tai tässä jotain kiehtovaa, mistä mä haluan oppia lisää. Eli se on ollut se lähtötekijä. Ja sitä kautta, kun on muodostunut se tunneyhteys, niin sitä kautta on tullut mahdollisuus ihastumiselle ja rakastumiselle, mistä sitten se koko suhde on saanut alkunsa. Ja näin mä uskon, että 2 ihmistä voi rakastaa toisiaan oikeastaan hyvin paljonkin, mutta jos ei ole sitä yhteyttä, jos ei he koe enää suhteessa tunneyhteyttä, se voi olla kuukausien jälkeen, viikkojen jälkeen tai vuosien jälkeen, 10 vuosien jälkeen,
sillä tavalla, että on oppinut rakastamaan. Se rakkaus on semmoinen tavallaan vahva kokemus siitä, että se on olemassa kyllä. Me rakastetaan toisiamme. Mutta se mikä puuttuu, niin on se yhteys sillä hetkellä elämästä. Koska kaksi ihmistä voi lähteä hyvinkin eri suuntiin elämän aikana. Ja varsinkin jos kaksi ihmistä esimerkiksi tapaa opiskelujen aikaa ja sitten kumpikin menee töihin tai toinen jää opiskelemaan, niin voi olla elämä hyvinkin toisenlaista. Ja vielä kun me otetaan se fakta, että nyt jos ajatellaan, että suhde koostuu miehestä ja naisesta, niin mies ja nainen on hyvin erilaisia keskenään. Ja silloin sen yhteyden löytäminen, niin se voi joskus vaatia oikeasti työtä. Mutta niin mä siis uskon, että jos ei sitä tunneyhteyttä ole, niin se suhde ei vaan voi hyvin. Ja mitä kauemmin on tavallaan jatkunut se yhteys siitä väliltä, tai se, että sitä ei ole, niin sitä enemmän se tulee aiheuttamaan ongelmia sitten suhteessa. Eli sitten tulee, voi tuntua semmoiselta vähän tyhjältä, kun ei sitä yhteyttä ole. Ja siltikin voi olla, että tuntuu hyvältä, että hei, kun mä katson tätä toista ihmistä, niin mulla on rakkaus. Ja okei, jos kaksi ihmistä rakastaa toisen, niin kyllä siinä on silloin yhteyttäkin. Mutta mä puhun siitä tunneyhteydestä, joka olisi tärkeä kokea. Eli jos ei sitä yhteyttä koe, niin se ei auta. Voi siltikin tuntua rakkaus. Koska mä muistan yhden suhteen, mistä mä oon joskus eronnut. Ja me kumpikin todettiin, että hei, kyllä me rakastetaan toisiamme. Mutta tää ei oikein, me ei kuuluta yhteen jollakin tavalla. Et rakkautta on, mutta ei sellaista yhteyttä, että me haluttaisiin jatkaa elämää yhdessä. Ja sillä mun mielestä sen tunneyhteyden löytäminen erinäisiin tavoin on tärkeää. Ja sitten päästäänkin tähän toiseen asiaan. Mikä on se, mikä auttaa rakentamaan sitä yhteyttä? Ja jos ei tätä toista asiaa tee, niin se usein purkaa myös sitä yhteyttä. Koska se toinen asia on kommunikointi. Ja tämä on semmoinen, mikä voisi sanoa, että mä oon huomannut ainakin omalla kohdallani monesti, että se saattaa jossakin vaiheessa suhdetta vaan hävitä. Hetkeksi aikaa, kokonaan, joksikin aikaa, mikä se onkaan. Mutta mitä pidemmän aikaa sun ja sun kumppanin väliltä puuttuu kommunikointi, semmoinen oikea kommunikointi. Mä en puhu siitä, että sanotaan aamulla moikka ja illalla heippa, vaan niin kuin, että ihan oikeasti jaetaan elämän asioita. Niin jos se puuttuu, niin silloin siitä myöskin puuttuu sitä yhteyttä. Ja se, ettei ole kommunikointia, niin se ei auta rakentamaan myöskään sitä yhteyttä. Ja kommunikointi ei välttämättä tietenkään ole sanoja, se on tekoja, se on eleitä, se on kosketusta, se on monenlaista asiaa. Ja kun nämä kaksi asiaa laitetaan yhteen, nämä on mun mielestä semmoinen ydin suhteessa ja siinä, että suhde voi hyvin. Eli rakennetaan sitä tunneyhteyttä ja rakennetaan sitä kommunikointia jollakin tavalla paremmaksi, niin silloin se suhde voi oikeasti hyvin. Jos ne otetaan erilleen, jos näitä ei ole, niin kyllä se rakkaudellakin selviää se suhde, mutta silloin ei välttämättä ole sellaista upeaa yhdessä eloa ja olemista. Eli niin sanottu elämä. No, tämä oli tämmöinen pohjustus tähän suhdejuttuun. Tästä eteenpäin mulla olisi muutama ehdotus, mitä sä voit jatkaa. Yksi, mä pidin tästä nettiseminaarin tästä aiheesta. Se oli avain parempaan parisuhteeseen. Ja siinä mä käsittelin näitä kahta asiaa, plus kävin muutamia muita asioita läpi. Niin sä voit kuunnella sen äänitteen. Se on jossain tässä sivulla tai ja linkistä voit katsoa, että mistä se löytyy. Toinen, sä voit ladata tämmönen 5 yleisintä, tai ne ei ole yleisintä, mutta 5 mun mielestä tärkeintä kysymystä, mitä kysyä suhteessa säännöllisesti. Ja mä oon tehnyt siitä semmoisen pienen PDF. Se on vain 4 sivua, nopea lukee, mutta katso se läpi. Ja mä uskon, että niin sä pääset vauhtiin voisi sanoa parisuhteessa, eli jotain muutosta lähtee viemään sinä eteenpäin, riippumatta siitä, että missä tilanteessa sä oot. Eli voi olla, että sä haluat, että sun suhde voi vähän paremmin, tai voi olla, että teillä on ollut ongelmia pidempäänkin, että haluatte jollakin tavalla selvittää ne. Tai voi olla, että ihan kiinnostuksesta vaan, mikä tahansa sitten onkaan se tilanne. Jos et sä suhteessakaan, niin tää voi olla semmoista hyvää tietoa siihen liittyen, kun sä tulet olemaan suhteessa. Mutta voit katsoa ne läpi, ja sen lisäksi mulle tulee toinen video. Ja sillä videolla mä kerron 6 asiasta, mitkä tavallaan liittyy tähän tunneyhteyteen ja kommunikointiin, ja mitä sä pystyt tavallaan
käymään läpi yhdessä sun puolison kanssa ja oppimaan toisistanne ja viemään näitä asioita eteenpäin. Sitä kautta mä uskon, että sun suhde rakentuu aivan uudelle tasolle. Eli nähdään siellä seuraavalla videolla ja kuuntele se nettiseminaari ja tutustu niihin 5 kysymykseen. Mut rakastakaa, naurakaa ja nauttikaa toisistanne. Näkemisiin. Moi moi! No Ilkka tässä vielä moi. Hei, jos sulle tulee jonkinnäköisiä ajatuksia, kommentteja, niin mä mielelläni kuulisin ne. Eli vaikka sä olit samaa mieltä, niin kerro siitä. Ja jos sä olit täysin eri mieltä, niin kerro siitä. Ihan mitä tahansa. Kaikkia ajatuksia ja kommentteja. Mä oon tosi kiitollinen niistä. Kiitos. Moi!